No niin. Nyt se nauttaa. No niin. Ai saakeli. Tää biisi muuten ei sitten oo mikään oikee biisi. Tää on vaan tämmönen pieni jamittelubiisi. Elikkä blues, rockia ja grindcore. Ollaan ihan kännissä. Joo. Eli mun isoisä soittaa bassoa ja mä oon sitten lapsenlapsi, joka soittaa rumpuja. Eikä oo mitään takuuta, onko tää biisi kestää, mutta kumminkin. Tää on mut aika hyvä.